Silver Planet. Matkakumppanisi muutoksessa. Karin organisaatiossa puhaltavat muutoksen tuulet. Yrityksen laajentuessa vanhoihin järjestelmiin integroidaan uusi asiakkuudenhallintajärjestelmä. Karja arveluttaa. Töitä on paljon ja muutos tuntuu hypyltä tuntemattomaan. Onko talossa tarvittavaa osaamistakaan? Karja valvottaa myös muisto edellisestä muutosprojektista. Silloin tietoliikennetoimittaja vaihdettiin. Aikataulut venyivät, omaa porukkaa ei saatu täysillä mukaan ja kustannukset karkasivat käsistä. Toimittaja veti projektissa kotiin päin, eikä palvelu myöhemminkään ole vastannut odotuksia. Miksi et ota yhteyttä Silver Planettiin, ihmettelee Karin tuttava Merja. Meillä muutokset ovat aina onnistuneet sen firman vetäminä. Puoli vuotta myöhemmin Kari muistelee valmista muutosprojektia tyytyväisenä. Uuden järjestelmän myötä asiakkaille pystytään tarjoamaan oikeita palveluita oikeaan aikaan. Merjan ehdotuksesta Kari pyysi Silver Planetin apuun. Aluksi kirkastettiin yhdessä tavoitteet. Silver Planet suunnitteli muutospolun, teki kilpailutukset, veti järjestelmäuudistusprojektin ja piti kokonaisuuden hallinnassa alusta loppuun. Muutos oli työntekijöille helppo. Yhteistyö pelasi toimittajien kanssa ja pelaa edelleen. Myös aikataulu piti, ja lopputulos ylitti odotukset. Silver Planetilla on kokemusta kymmenistä vastaavanlaisista toimeksiannoista. Riippumatta siitä, onko kyseessä iso vai pieni muutos, Silver Planet on kumppanisi koko matkan ajan. Osaamisellamme ja kokemuksellamme onnistut muutoksessa.